Anna pala ode! Nelonen! Hyvä Arni! Juokse! 1-0-4-3. Ainoa ero tuohon Sotsiin nähden on se, että meillä ei aita kukkia ollenkaan, pelkkä mitali tallaa. Käsky yksikölle toiminnasta. Alapaan rohkeasti leijonaa, kato noin. Eikö oo? Onko se ihmeelliset kengät? Leijona on jo pikkusen vanha, pikkusen huono tuo näkö, mutta onneksi ulkonäkö on sitä komeampi. Jarkko Leino Vantaankosken klubista toimii nappulakisojen johtajana. Hän on asunut alueella jo neljännesvuosisadan. Tällä hetkellä siellä tapahtuu paljon suuria muutoksia. Miltä ne näyttävät kauan alueella asuen siinä? No itse asun Kivistön pohjoisreunalla, jossa muutokset ovat kohtuullisen vähäisiä, eli suurin on se maitorpin alue, johon tuli noin satakunta omaa kotitaloa. Mutta uusi Kivistö tuo palveluja, tuo uutta asutusta. Kyllä se tulee ilme muuttumaan aivan totaalisesti. Nämä nappulakisat olivat jo järjestyksessä 48. Miten ne tänä vuonna menivät? Kiitos, meni ihan hyvin, että eilen vielä jaksoi aurinko paistaa, tänään satoi vähän lunta, mutta meni loistavasti. Osanottaja oli runsaat 150 ja juoksu. Kilpailunahan ne hoidettiin ja menivät erittäin mukavasti. Pidän tällaista kilpailua aivan mahtavana. Meillä jo kolmas sukupolvi on se, joka juoksee tai hiihtää. Ensi vuonna hiihdetään jälleen. No, Vantaan Kivistö on yksi rauhallisimmasta asuinalueista, mitä me etelästä löydettiin, ja meidän poikien täytyy käydä tuolla Helsingissä koulua, niin se on omaan työmatkaa ajatellen niin sopiva etäisyys työmatkaan. Aluehan hyvin voimakkaasti nyt kehittymässä par aikaa. Mitä toiveita sinulla olisi? Että tänne tulisi niitä monipuolisia palveluita, mitä tänne on luvattu tulevan. Toki rautatie on hyvin merkittävä, mitä odotamme täällä, ja sitten nämä isot kauppakeskukset. Toki myös muita palveluita, lasten päivähoitoa, neuvolapalveluita ja muuta. Osallistut myöskin Laajoiskupin Vantaankosken toimintaan. Miksi niin? Sain kipinän aikoinaan isältäni leijonatyöhön, ja nyt olen muutaman kuukauden ollut tässä leijonatyössä ja aion jatkaa sitä hamaan tulevaisuuteen asti.